Hei kaikille! Olen Saana Lind ja työskentelen täällä Stundarsin museossa ja kerron teille nyt vähän kahvin historiasta. Tunnetusti kahvi on osa suomalaisen arkea ja juhlaa ja kahvi saapuikin meille Suomeen jo 1700-luvulla, kun Turkuun saapui ensimmäinen kahvilasti. Ja Turkuun perustettiin myös myöhemmin 1773 Suomen ensimmäinen kahvila. Ja alkuun tämä ylellisyystuote oli varakkaampien ihmisten pöydässä, mutta sitten 1800-luvulle mentäessä siitä nautti jo koko kansa. Ja 1900-luvulla se oli jo osa kaikkien arkea ja sitä keitettiin useamman kerran päivässä. Kahvin saamiseksi ostettiin raakapapuja, jotka paahdettiin brännärillä ja sitten jauhettiin myllyssä ja sitten päästiin keittovaiheeseen. Usein käytettiin kuparipannua. Kahvin suosio johti myös posliinikuppien ja kahviastiastojen suosioon. Ja meillä Suomessa tunnetuksi tulivat esimerkiksi Arabian kahvikupit, joita vielä nykyäänkin keräillään. Suomalaisten kahvitteluun tuli kuitenkin tauko, kun toinen maailmansota alkoi ja kahvilaivat ei enää päässeet Suomen satamiin. Kahvia alettiin säännöstellä lokakuussa 1939 ja kahville ja monille muille elintarvikkeille jouduttiin kehittelemään korvikkeita. Joulukuussa 1941 jaettiin ja nautittiin viimeiset kupit aitoa kahvia ja sen jälkeen oli käytössä vain korviketta helmikuuhun 1943 asti. Ja kauppoihin tuli siis kahvin korviketta, joka oli pääasiassa valmistettu rukiista, ohrasta, lantusta ja voikukanjuuresta, mutta se sisälsi suomalaisten onneksi myös 1/4 aitoa kahvia. Suomalaisten epäonneksi tästä korvikkeestakin jouduttiin luopumaan ja siirryttiin vastikkeeseen, kahvin vastikkeeseen, joka ei sit sisältänyt enää ollenkaan kahvia. Tätä vastiketta käytettiin sit vuodesta 1943 vuoteen 1946 asti, jolloin Suomeen saatiin taas aitoa kahvia. 1900-luvun alkupuolella ja sota-aikana kahviin laitettiin jatkeeksi sikuria. Se tehtiin paahtamalla sikurikasvin juurta. Sikurista sai juomaan hyvin kahvimaisen maun, mutta sikurin hinta oli kuitenkin hyvin paljon halvempaa kuin kahvin. Aito kahvi palasi suomalaisten kuppeihin 1946, kun 24.2. kahvilaiva Herakles saapui Turkuun. Lopullisesti kahvin säätelystä päästiin vasta vuonna 1954. Ja nyt me saadaan onneksi juoda kahvia ihan vapaasti ja toivottavasti nähdäänkin teidät kahvittelemassa Stundarsissa ensi kesänä.